Hei, esittelen tässä nyt ohjelmoimaani palkin taivutustyökalua. Lähtötilanne on se, että meille tulee DXF-tiedostona palkki ja sen grafiikka. Kuvassa on teksteinä kerrottu palkin katkaisukohta sekä esijännitys. Eli palkkia tulisi korottaa 200 milliä siten, että tuo kaari tulee tuohon, tai siten, että tässä on esijännitystä 200 milliä keskellä. Tuo esijännitys on aika reilu, mutta laitan sen nyt tässä ihan esittelyn vuoksi, että varmasti näette mitä tapahtuu. Lisäksi tässä on myöskin katkaisukohta, joka on tässä laitettu, että se on kohdassa 2100 milliä. Ja nyt kun annan tämän komennon demo, nähdään kuinka palkki ja sen sisällä oleva grafiikka kaareutuu. Otetaan vielä undo ja nyt annetaan komento test. Ja nyt näemme miltä palkki näyttää nyt kun muu grafiikka on poistettu alta. Tässäpä tämä lyhyesti. Kiitoksia.